Tervepä terve taas sinne kaikille kyydyksille. Jos tekkitin parissa taas. Arvatkapa mitä? Mulla kävi sillä tavalla, että kun mä viimeksi tätä kuvasin tekkittiä, se ääni ei kelvannut Sony Vegasiin. Niin sen takia nyt ei tullut jaksoa, niin mä pikku rake kuitti. Niin, jos te katsotte nyt vähän, mä mainasin aika paljon tämän avulla. Joten turha kysyä, että miten helvetissä löysit noin paljon timantteja. Käytin tätä. Ja mä olin tällä mainamassa obsidiania. Että mä saan yksi tärkeä sinne, koska mulla on ruoka ihan lopussa. Niin. Otten 4 obsidiania. Mä laitan matmosin pois, koska se on sinänsä aika ärsyttävä. En ole mikään fani. Me käydään 5. Ihan yksi ekstra. Jos te olette kattuneet, että ei nyt tule videoita, se johtuu siitä, koska mä pelaan Feed the Beastia. Ja siitä mä oon silleen, että no, mä en nyt vaan jaksa tähän videolla siitä. Tai mitään sen erikoisempaa. Ihan rauhassa siis pelailen Feed the Beastia. Se on vähän niinku Tekkit, mutta se on, huomattavasti enemmän modeja. Nyt meillä on 5 obsidiania. Ota, mä voisin ottaa noin lapislatsulit tuosta. Joo. Erään sen tarkoitukseen. Mä menen maan pinnalle, koska mä... Noni, nyt mä oon kuulla nälkää. Noni. Tää ei mene kovin hyvin. Hei, onks mulla sitä ruokaa? On yksi pihvi. Mä en ollut tuhuta sitä. Minä ei haluta tuhuta sitä. Ja nyt mä niinku, että miten mä tonne mun puuhun pääsenkään. Otetaan cobblestonea. Älä ukkosta. Ei morsoja. Tää on niinku, että yksikin vahinko ja mä kuolen. Rupetään. Tästä kiivetään. Tehdään rumaa cobbleston tormi. Vitun sade. Sade on ärsyttävä. Alkaus. Video settings details. Animations. Off. Nyt pitäis toi... No alkaa nyt ei kuulu sitä ääntä, niin se on hyvä. Niin, täällä mulla on vähän tavaraa. Ja timantteja aika paljon. Niin mä sanoin, kun mä sanoin, että on turha kysyä, että mistä nää noin paljon timantteja sait? Niin mä kerron sen ajalla. Nyt me tehdään tärkeä esine nimeltä Energy Condenser. Otatten timantteja. Sillä sä voit muuttaa esineitä muiksi esineiksi. Ja sillä tavalla. Se on todella hyödyllinen esine, kun sanon väärinpäin. Mä ainakin nää muista. Tää maksaa todella paljon. 42 000 EMC:tä. Nyt mä sulatan tuon. Täällä on tämmönen interface. Nyt mä otan vaikka gravelin. Mä voin muuttaa 4 cobblestonea 9 graveliksi. Sä voit muuttaa esineitä muuksi EMC-avulla. Ja nyt rillataan. Muutetaan cobblestonin ruuaksi. Sä sen cobblestonin. Mittari täyttyy. Piiviä. Ääni. Tää on niin hyödyllinen esine, että tämä kannattaa tehdä. Heitetään noinkin tuonne. Nyt tuli vähän liikaakin. Näh, aina voi olla ekstra. Järjestyksen hoplaa. Ei voida syödä. Niin nyt, mikä se seuraava on? Me käydään pikamatkalla Netherissä. Jos te ajatte, että hei, sä oot alkemianainen tyyppi, joo. Niin mulla on... Mä aloitin Tekkitin pelaamisen aika silleen... tutorialilla, joka kuvasi tätä equivalent exchangea.
Eli sen takia mä käytän aika paljon taikaa. Ainakin on tottunut siihen. Meillä ei yhtään sulatettua rautaa. Hiiltä. Harvoin kuin shift-klikkaukset. Ei toimi tässä versiossa! Niin, nyt on myös tullut tekkit lite. Mut siinä ei oo tätä equivalent enchantia, joten mä en sitä aika pelata. Rautaa. Flint and steel. Joo, tässä on ihan turvallinen. Hei, poplaa! Squidi! Kuole. Oh, pikku laki. Pieni laki, piki. Tähän perus Nether-portaali. Nytkö mä Netherissä? Riemassa Glowstonea. Entering the Nether. Lakia. Ei morsoja. The fuck? Tää on erikoista. Mutta kun mä minkään Glowstonin lähellä. Tässä on Netherorea, sitä voi kannattaa. Jossakin vaiheessa hyödyksi. Tuolla on kun... Oletko mä tänne merkinen, että... Waypoints are. Että me päästään sitä pois tällä. Ei hittu tää. Ootko ikinä nähnyt noin isoa rykelmää Glowstonia? Guest? I don't want you to be here. Hyvä, se ei ampu. Se teki sen ääneen, mutta ei ampu. Jotkut, jotka on pannut tekkittiä, saattaa ehkä tietää, mitä mä ajan takaa. Älä ammu. Don't shoot. On tosiaan tarpeeksi. Nyt, let's get the fuck out of here. Meillä ei yhtään panssarita, me en silti mennä Netheriin. See ya, pigman. Living in the Nether. Building a terrain. Lagia. Nyt kivetän vähän tätä pitkin. Pieniä portata. Mä en edes muista sen, miten... Mistä se ekalla kerralla... Fuck. Fuck that shit. Get out of my way. Juu. Nyt mä oon täällä. Yksi timantti. One diamond. Sitten... Mä en tarvitse. Hyvä kone. Noin, ja sitten... Timantti. Redstone. Glowstone. Mä tein... Pilsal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 
Niin tää toimii samalla tavalla kuin vähän niinku semmonen juttu. Tää muuttaa esineitä muuksi, kuten kattokaa. Nyt se on tavallista lehtiä kuusi kuivuutta tavallisesta. Tääkin käyttää EMC:tä eli Glowstonea. Voin muuttaa vaikka tämän muuksi puuksi. No mä teen tuon avulla yhden toisenkin hyllyllisen esineen. Taas pitää semmonen väärinpäin. Transmutation table. Niin tää on helpompi versio. Se vaan nyt tuo. Tosta, niin sä voit opettaa tälle esineitä. Niin sä voit muuttaa EMC:tä siksi esineeksi. Tää on niinku helpompi kuin toi yksi. Mä opetan samaan tien sille kaikkiin mitä me tiedämme. Niin sitten on aina
ja sustakin puuttuu. Mitä toi voi ottaa niinku, että he, mä otan tuon. Puuta. Flint and steel. Rauta. Stick. Torch. Tuolla ei ole MC-arvoa, se on joku bugi varmaan. Täältä otetaan, eli otetaan tuo, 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 otetaan kaikki nuo, en mä osaa puhua. Se voi esimerkiksi vaan tietylle vaan sulattaa. Niin se silti oppii. Niin tietyllä asioilla ei ole EMC-arvoa. Hei, en mä tarvitse kivimiekkaa. Nahka, höyhen, lapis, latsuri. Tuo. Niin, näihin se homma onnistuu. Tota on vähän turha. Timantti. Villa. Ja noin. Timantit on tietenkin isoin EMC-arvo. Oh, sinne meni Flint and Steel. No, ei se haittaa. Mä voisin ottaa sen vaan tuosta korjattuna. Nyt mä teen vähän toisenkin esineen, koska tännehän me ei jää asumaan. Niin, mä tarvitsen paljon tilaa, että mä saan nämä kaikki. Niin mä teen yhden hyödyllisen esineen. Jonka mä tein jo, että saatatte sen nähdä, eli alchemical chest. Jos nyt on oikea sana. Perhana, tuo ei oo semmonen mikä se onkaan project table. Olen tottunut käyttämään sitä. Näin. Tekisikö tällä tuolle aavikolle, niin joku hirveä keskus. Opetetaan tuolle kivi. Tadaa. Ja noin. Otten timantin. Yksi timantti. Oi. Meneekö jotenkin näin? Toisinpäin. Oli se sittenkin niin. Noniin. Sitten mä laitan sillä villaa, joka me tänne tuhlattiin. Otan nyt vaan timantiarna, niin ykäkone 5. Joo. Niin. Nyt me tehdään tästä alchemical bag. Se on kannettava alchemical chest. Niin täällä on valtavasti tilaa, jonne me voidaan laittaa meidän esineet. Otetaan täältä kaikki turhat esineet pois. Otetaan sitten tuonne. Kaikki mitä me ei tarvita. Mut se on ihan, me voidaan ottaa. Uraniumi, kaikki kovalentastit, graveli ja noin. Kaikki mahtuu tuonne. Tuo. Kaikki mahtuu arkkuun. Niin, nyt mennään etsimään meidän talon. Ne päästään meille ensin pikku esineen. Sängyn! Tuokin järjestykseen, koska itse pidän kaiken järjestyksessä. Sänky ja hoplaa. Home! Jep. Sadekin loppuu vihdoin. Niin nyt muutetaan. Moi luuranko, älä ammu. Ai. Joo. Tällainen paikka. Ja teleportaatio voi jäädä sinne. Koska se on tullut meikä kaksilla kovin usein. Siinä on öljyä. Niin. Yli vaan. Niin mä muistan, että tuolla oli joku semmonen metsä. Niin siellä on tavallista puuta. Mutta mä käytän yleensä mun taloissa. Joo, onhan siellä.
ihan siellä. Siisti. Eri värisiä kukkia. Tuo on tämän tekkitin SP-haksin erikoisominaisuuksia. Se on ihmeellistä. Odotapa. Esimerkiksi niinku animaatioitu soihtu. Tuossakin näkyy, että... Tolleen. Kaikki laita mikroblokkeja. Raileja ei näy. Se pitää korjata. Ootapas niin. Tuossakin. Cast here. Ja mitäs kaikkea jännäisellä nyt onkaan? Metsä. Siistii. Tännekkäät me voitais se meidän mökki tehdä. Lakittaako tää hiukan? Fucking bandicam! Fraps pitäis hankkia. Minikartta. Ah, sillä on pelto. En osaa puhua vieläkään. Se on joku pelto. Plains bio. Se on mukava, kun se on sellainen tasainen alue. Niin sinne voi rakentaa. Oi lehmä. Sup cows. Eiköhän tässä olisi niinku ihan ok paikka. Rohki liikkuu. Hieno SP-häksin patchi. Ensin, että ei oo 3D:tä. Heiluks toi? Oota. Ei oo heiluu. Jännä juttu. Se heiluu. Kaivetapas nämä tästä ja... Tarpeita. Tässä se sitten lähtee.